No niin. Nyt olisi meikäläisen mikseri tullut. Tää on vähän tämmönen isompi laitos. Sitten tuolla on toi ohjelmasysteemi, millä se toimii. Sitten tosta vaikka pyöräyttää tai täältä. Tai sitten kuella. Tosiaan tämmösen nyt hommasin sitten. Tällä saa kaiken maailman tuli taas tämmönen kunnon johtohelvetti lisää. Tossa on niinkö noin. Mä tuolta vedin vaan tolleen noin. Et siinä tilasin tollasen 10 metri RCA-kaapeli ja näin, niin mä sain tuolta sitten menemään noin sydämit ja tää on siis DJ Mikein vanha laitos. Ostin siltä tän nyt sitten ja tällä pystyi niinkin justiin tuolta ihan kyllä hauska laitos. Tässä meneekin sitten semmonen muutama viikko, että oppii käyttää tää kunnolla. Tai kai siinä. Mä jatkan täällä harjoittelua ja palataan astialle.